Hyvää iltapäivää ja Jumalan rauhaa teille kaikille. Se on armo, että saamme olla tänä päivänä jälleen yhdessä Jumalan sanan ääressä. Ja Jumalan sanalla, kun on semmoinen ihmeellinen etu tai voima, sanoisiko, että hän lähetti sanansa ja paransi heidät. Merkillinen lääke, eikö ole? Ja minä uskon, että monet meistä, jotka tänä iltapäivänä olemme tässä, niin me olemme kokeneet sen. Mikä ihmeellinen sana. Kun oikein on ollut vaikeata elämässä ja taisteluita ja joudumme tilanteisiin, niin aukeapas joku Raamatun kohta. Ja se vie meidät hetkessä ahdistuksesta avaralle. Ja tajuamme, Herra taas matkamiestä rohkaisi käymään eteenpäin. Ja sen tähden on äärettömän tärkeää, että me viihdymme Jumalan sanan ääressä ihan siellä kotielämässä, siellä missä olemme, niin saamme usein pysähtyä sen ääreen. Ja on ihana ottaa tämä meidän korvien välissä olevat aivoton merkillinen muisti. Ja sieltä yhtäkkiä Jumalan pyhä henki ottaa jotakin, mitä siellä on muistissa. Ei tietokoneen muististakaan mitään saa, jos se sinne on laitettu jotakin. Mutta mitä enemmän sinä olet laittanut sinne Jumalan sanaa, lukenut sitä ja laulanut hyviä hengellisiä lauluja, siellä ne on tallessa. Ja yhtäkkiä huomaat sen, että siihen tilanteeseen, jossa olet juuri nyt, niin Jumala välittää tiedon sinulle sanasta ja se nostaa jälleen sinut siihen ryhtiin, joka pitää Jumalan lapsella omalla olla. Ihana Jumalan sana. Ja sen takia saakoon se olla meidän elämässämme tärkeä asia. Me kuuntelimme viime pyönä, tiistaina, Reijo puhui uskosta. Ja sanoinkin Reijolle, että kiitos siitä hyvästä puheesta. Minä olin miettinyt samoja asioita ja ehkä joskus myöhemmin sitten niistä sitten enemmän. Mutta miten tärkeää se on, miten mahtava sana se on usko. Pelkästään siellä sanotaan usko Herraan Jeesukseen, niin sinä pelastut. On se mahtava asia, tämä usko. Ja se, joka tulee Jumalan tykö, täytyy uskoa, että Jumala on ja että hän palkitsee jokaisen, joka uskoo. Kannattaa omistaa uskoa. Ja Jeesus sanoi, tai sanotaan Matteuksen evankeliumista, että Jeesuksen vaikuttama usko on tehnyt sinut terveeksi. Siis Jumala haluaa meidät vyöttää uskolla, ja se tarkoittaa luottamusta Jumalan sanaan. Jumalan sana ei ole demokraattinen, vaan se on teokraattinen, näin sanoo Herra. Ja jos me ymmärrämme ja tajuamme sen, niin kuulkaa, siitä tulee se vastaus meidän elämäämme ja kysymyksiimme. Mutta jos luulemme, että se on jonkunlainen demokraattinen yhteinen päätös, niin höpölöpö, se ei ole sitä, vaan se on näin sanoo Herra. Ja että voimme ottaa sen niin kuin se on kirjoitettu, ja se on meidän elämässämme suuri mahtava voitto. Mutta tänä hetkenä, mitä tässä yhdessä olemme, niin minä olen hyvin usein puhunut Jumalan parantavasta voimasta, pyhällä hengellä täyttymisestä, uskon kuuliaisuudesta ja monista muista asioista. Mutta erikoisesti haluaisin nyt pysähtyä teidän kanssanne korintolaiskirjeen tuttuun jakeeseen ja puhua jotakin Jumalan hulluudesta. En tiedä, pidätkö siitä, mutta vasta sitten puheen lopussa jotakin mainitsen siitä, minkä takia Jumala tekee näin. Ja se on meidän autuudeksemme, meidän hyväksemme. Ja kun me sen tajuamme, niin kuulkaa, me pärjäämme hyvin näissä taisteluista. Ja täällä korintolaiskirjeen
ensimmäisessä luvussa sen 18 jakeessa. Puhe rististä on hulluutta niiden mielestä, jotka joutuvat kadotukseen, mutta meille, jotka pelastumme, se on Jumalan voima. Onhan kirjoitettu, minä hävitän viisasten viisauden ja teen tyhjäksi ymmärtäväisten ymmärryksen. Missä ovat viisaat ja oppineet? Missä tämän maailman älyniekat? Eikö Jumala tehnyt maailman viisautta hullutukseksi? Eikö ole aika erikoinen asia? Ristin hulluus, Jumalan hulluus. Ja kun tätä ajattelemme jokainen omalla kohdallamme, miten suuri ja ihmeellinen asia tämä on. Kreikkalaisille ei kelvannut Jumalan hulluus. He halusivat mielestään vaan faktaa ja semmoista, joka menee korvien väliin. Ei mitään tämmöistä yliluonnollista, ei. Epäjumaliltaan he uskovat kyllä kaikenlaisia satuja. Mutta heidän mielestään Jumalan ilmoitus ei ollut varteen otettava. Ja nyt sitten täällä Paavali kirjoituttaa, puhe rististä on hullutusta niiden mielestä, jotka joutuvat kadotukseen. Sinun kirjassa Raamatussasi oli varmaan Jumala ihmisen mielestä, vai on toinen sana, mutta minusta tämä tulee paljon lähemmälle. Meidän mielestämme. Nyt pelastus on paljon syvempi asia kuin meidän mielestämme. Se on jotakin enemmän. Ja sen tähden Jumala aivan niin kuin konkreettisesti tuo tämän asian aivan niin kuin päinvastoin kuin tämä maailma ajattelee ja ihmiset ajattelee. Ja se pyyhkii sen aivan niin kuin pois. Ei ajatteleminen ole kielletty eikä järjen käyttö. Siitä ei ole kysymys. Mutta periaatteesta siitä, mitä Jumala on tehnyt ja mitä varten hän on tehnyt näin. Jos me ajattelemme joitakin asioita ihan sieltä Raamatusta ja Vanhan liiton puoleltakin, Jumalan järjestämiä asioita, minkä takia hän teki näin. Kun Israel on vankeudessa siellä Egyptissä ja nyt sitten tuli se aika, jolloin Mooses oman koulunsa käyneenä sitten tulee siihen tehtävään, jonka Jumala hänet oli määrännyt viemään kansa pois orjuudesta vapauteen. Ja siellä tuli monenlaisia asioita, jotka sitten Jumalan täytyy näyttää ja osoittaa. Ja nyt tuli aika, jolloin sitten jälleen siellä ilmoitettiin, että teille jokaiselle huusollille, jokaiselle kodille ensi yönä esikoinen kuolee, on se sitten ihminen taikka eläin. Ja tätä viestiä viedään sinne ja sitten sanotaan israelilaisille, juutalaisille, teidän täytyy oven pielet vihmoa verellä. Ja se ei ollut mitään verta tahansa, vaan terve karitsan, sen verta. Ja nyt sitten, kun tätä aloitettiin tekemään, niin te olette varmasti samaa mieltä, että kyllä moni kysyy, että mitä siellä nyt tehdään. Mitä ne on nyt keksineet? Tollainen hullu asia. Mikä tässä on nyt takana? Ja siellä varmasti joku juutalainen yritti kertoa, mistä nyt on kysymys, että Jumala on määrännyt näin. Tee sinäkin hyvä naapuri tällä lailla, niin sinun esikoisesi selviää tästä. En minä noin hulluun asiaan ollenkaan pysähdy. Tuli seuraava aamu ja voimme kuvitella sen itkun, mitä tuolla kuului. Näin on käynyt. Jumala toteutti oman sanansa. Ei ketään enää naurattanut sitten sen jälkeen.
Ja monia muita asioita, joita tuli tässä tilanteesta ennen kuin tämä kansa pääsee vapauteen luvattuun maahan. Merkillisiä asioita. Ja jos menemme vielä kauemmaksi, kun Noa saa tehtäväkseen rakentaa puuarkin, mitä varten tulee veden paisuus. Siihen mennessä ei ollut satanut koskaan. Mistä tästä vettä nyt riittää? Ja tehdä tämmöinen laiva, että pelastutaan. 100 vuotta, niin muistaakseni, olen jostakin lukenut Jumalassa, että Noa saarnasi. Oli aikaa, oli armoa, eikö totta? Uudestaan ja uudestaan Noa varoittaa. Jumalan aika tulee. Nämä tuhoutuu. Menetätte lapsenne, omaisuutenne, kaiken. Ja minä uskon, jos silloin oli jonkunlainen kansakoulu, niin siellä Noan pojat kyllä kuunteli ja saivat monenlaista kysymystä. Vieläkö se sun isäs rakentaa sinne kuivalle kankaalle sitä laivaa? Kyllä isä tekee sitä. Minkä takia? Jumala antoi piirustukset. Jumala antoi piirustukset. Ja hän suorittaa sen. Ja varmaan siellä koulukaverit sanoivat, että kun te viisaana miehenä, niin koittakaa nyt vähän jotenkin puhua isälle, että hän lopettaisi tämän hölmöilyn. Se oli niin kuin pikkupoika tuli ensimmäisen vuoden jälkeen kotiin ja koulusta ja sitten laittaa repun sinne tuolille ja sanoi isä, että nyt voit kysyä multa mitä vaan. Oppi oli mennyt perille niin hyvin ensimmäisien viikkojen aikana koulusta. Mutta nämä pojat varmasti joutuivat tätä kokemaan ja saatika sitten Noa vaimo. Minä uskon, että kun naapurin emännät kävi jututtamassa, kuule, että vieläkö työt jatkuu siellä. Kyllä jatkuu. Minkä takia? No hänellä on piirustukset. No kyllä sä viisaana naisena, tee oikein hyvää sapuska ja puhu hänelle. Ja jutella, kyllä tämä vielä tästä selviää tästä harrasta, joka hänellä on. Ei. Noa jatkaa sitä tehtäväänsä. Eräänä päivänä arkki oli valmis. Nyt alkoi Jumalan aika. Eikä kukaan voi väittää sitä, että ei ollut armoa. Missä Jumalan armo oli? Olihan se 100 vuotta. Ja siitä puhuttiin. Ja kun alkoi tapahtumaan, syvyyden lähteet aukenivat, alkoi sataa, niin siellä ensimmäiset olivat varmaa, että kuhan vaan ei pitäisi Noan puhe paikkaansa. Noa oli perheineen mennyt arkkiin. Ja mitä sitten tapahtui? Jumala sulki arkin oven. Minä olen varma, että kun siellä naapuri tuli, lähin naapuri kolkuttamaan sitä Noa, avaa meille. Me uskomme sen, mitä on tapahtumassa. En minä pysty avaamaan. Jumala sulki arkin oven. Moni tämän päivän ja menneiden aikojen ihmisistä ei ole tajunneet sen, on armon aika, mutta se aikanaan loppuu ja Jumala sulkee armon oven. Ja sitä ei pappi eikä lukkari pysty avaamaan. Ja sen tähden on äärettömän tärkeää, että me ymmärrämme silloin, kun kuulemme hänen äänensä. Hän puhuu meille, me olemme valmiit kohtaamaan elävän Jumalan ja kokemaan anteeksi antamuksen ihanan asian. Näin kävi. Jumalan ilmoitus piti paikkansa. Siellä on monia muita asioita Vanhan testamentin puolella, ihmeellisiä asioita. Jumala näytti, että luottamus häneen, se kannattaa. Olla kuuliainen Jumalan sanalle, Jumalan ilmoitukselle. Se kannattaa uudestaan ja uudestaan pistää mieleensä. Jos ajattelemme taistelua siellä Daavidin ja
Goljatin välillä. Siellä Goljat pilkkasi Jumalaa. Suuret sotamiehet, sitä harjoitelleet vuosikausia, ketkään ei uskaltanut lähteä vastaan. He olivat kyllä sitä mieltä, että tuo mies tekee väärin, mutta ketkään ei uskaltaneet. Ja sitten kun paimenpoika sieltä tulee tarjoamaan, että hän voisi lähteä kyllä tämä homma hoitamaan, ja sitten hänelle koitetaankin Saulin näitä sotavarusteita, ja kun poika pistää ne päällensä, niin ei kulkemaan pääse, kun kaikki painaa niin paljon. Ei nämä ole minulle kuuluvia aseita. Jumala varustaa minut. Minulla on Jumalan antamat varusteet. Ja oli ne. Eikö nyt parempaa voisi olla? Niin, linko. Ja sitten 5 kiveä hän käy sieltä virrasta noutamassa. Ne piti olla hyviä kiviä. Minä olen joskus nuorena tehnyt pahaa lingon kanssa. Mä tiedän sen, että siinä äkkiä ikkuna särkyy ja lamppu tiedän sen, että se onnistuu. Mutta en ole koskaan Goljattia vastaan taistellut. En tiedä, miten olisi käynyt silloin. Mutta ne olivat Daavidin varusteet. Ja kun hän lähtee tuohon sotaan, niin mitä hän sanoi? Hän tulee korkeimman Jumalan kaikkivaltion nimessä, jota sinä olet pilkannut. Ja hän käy sotarintaan. Ja joku sanoi, että se otti varalta 5 kiveä, jos tulee huti. Mutta jotkut tutkijat ovat sanoneet, että Goljatilla oli 4 veljestä. Ja Daavid oli ajatellut, että kivi ja ukko. Ei tämä sen kummempaa ole. Että jos tämä jatkuu ja mitä tapahtuu, vaan käy sotarintaan ja linkoa, se osuu ja mies menehtyy siihen. Näinkö sinä, Jumala, toimit? Sinun sanasi sanoo, ei väellä eikä voimalla, vaan minun hengelläni, sanoo Herra Sebaot. Meillä on suuret voimavarat käytössä. Uskommeko käyttää ja voimmeko niitä ja haluammeko me käyttää näitä? Monia muita ihmeitä siellä tapahtui Vanhan testamentin puolella. Ja me uudestaan joudumme myöntämään, se oli sinun suuri tekosi, elävä Jumala. Sinä osoitit suuruutesi kaiken keskellä. Ja monet ihmiset ajattelevat, että ei tosta tule yhtään mitään. Ei noin voi voittaa eikä pärjätä. Mutta mitä tapahtui? Jumalan valtasuus ja voima tuli esille siinä, että kannattaa luottaa, kannattaa uskoa häneen. Löytäisimme monia esimerkkiä sieltä Vanhasta testamentista, jotka osoittivat sen, että kannattaa totella Jumalaa, kannattaa olla kuuliainen hänelle. Mutta miten Uuden testamentin puolella? Onko siellä mitään esimerkkiä sellaisesta, että kannatti todella uskoa ja luottaa? Muistat, kun siellä opetuslapset ovat merellä, myrsky yllättää heidät. Ja siellä kun nähdään, että Jeesus kävelee vettä myöten siellä, ja siellä säikähdetään, että se on haamu. Ei, sitten oliko se Pietari, joka sanoi, että ei, se on Jeesus. Ja kun sitten tullaan lähemmäksi, niin Pietari sanoi, että jos sä olet Jeesusin, käske minun tulla luoksesi. Niin siellä käsky kuului, että tulehan vaan. Ja Pietari hyppää yli laidan ja ottaa muutama askeleen ja sitten rupesi katselemaan, että hopsan. Ja alkoi vaihuta. Ja Jeesus tulee ja ottaa miestä kiinni, että mennäpäs tuonne paattiin. Pietari oli muuten ainoa, joka uskalsi hypätä. Muut siellä sanoivat, että minulla on suuri Jumala.
mahtava Jumala, mutta kukaan heistä ei uskaltanut hypätä. Pietari uskalsi. Ja silloin oli, mä uskon, että oma siunauksensa hänen elämään. Jeesus osoitti, hänellä on valta ja voima. Ja toisessa hetkessä sitten opetuslapset siellä pelokkaana on, että on kokoussarja päättynyt ja nyt ollaan toiselle rannalle menossa. Ja myrsky yllättää ja Jeesus nukkuu. Siellä vähän aikaa seurattiin, että eikö ne herää, että koittakaa nyt puhua vaikka kovalla äänellä. Että Jeesus heräisi. Ja sitten viimein, etkö yhtä ajattele, että me hukuumme, kuolemme. Jassoo, Jeesus nousee ylös ja sanoo merelle, vaikene ja ole hiljaa ja tuli aivan tyhjä. Yksi opetuslapsi sanoo, kuka on tämä mies, jota laineetkin tottelevat. Minun kirjassani sanotaan semmoinen sanonta siitä. Kuka on tämä mies? Laineetkin tottelevat hänen käskyään. Siellä oli monia muita asioita. Siellä mahdottomia asioita. Ei näistä voi mitenkään selvitä. 5000 miestä ja naiset ja lapset päälle siellä. Jeesus sanoo yksinkertaisesti, antakaa te heille syödä. Te. Ei mitä pojat kyselee keskenään. Ei, oliko se 500 denaarin leivät? Ei riitä leivän ostoon tämmöiselle porukalle. Ja kysellään, onko siellä jollakin jotakin, onko kenelläkään mukana. Pikkumies tulee siellä oman eväitteensä kanssa 5 leipää ja 2 kalaa. Ja ne ei ollut mitään Venäjälimppuja, semmoisia tämmöisiä. Ne oli äidin antamat eväät pienelle miehelle, kuule sillä voi tulla nälkä, sinulla on evästä. Ei poika ajatellut yhtään, että minä ne syön, vaan vien ne sinne. Tämän verran olisi. Ja kun elämä Herra Jeesus Kristus sanoo opetuslapsille, laittakaa kansa syömään, istumaan sinne, semmoisiin pieniin ryhmiin, niin kyllä tämä selviää. Minä uskon, että opetuslapset olivat kuin hoomoillaisia siinä, että miten tämän olivat nähneet paljon Jumalan tekemiä, Jeesuksen tekemiä ihmeitä. Ja mitä Jeesus tekee? Hän alkaa murtamaan leipää. Ja minä uskon, että ensimmäisen leivän kanssa monet katsovat, että miten hän tuo riittää. Kori täyteen, viekää sinne, viekää sinne, viekää sinne, viekää sinne. Kalojen kanssa samalla lailla. Minä uskon, että semmoinen ihmeen kohina kuuluu tuosta ruuhkajoukosta. Mistä näin paljon evästä? Ja ei ole mitään huonoa evästä, tuoretta, hyvää leipää, kalaa. Ja tuo väki tulee syötettyä. Ja sitten Jeesus on, että menkää ja korjatkaa jäämiset sitten pois. Ja tuliko niitä 12 vakallista? 12 vakallista enemmän kuin niitä oli ollut lähtiessä. Mutta se on sitä Jumalan suurta ihmettä. Hän tekee näitä asioita. Mitä varten? Ei sitä varten, että me saisimme 10 pistettä ja papukaijamerkin. Ei, vaan hän teki sen. Ja hänellä on valta ja voima tänä päivänä monissa asioissa ja meidän henkilökohtaisissa asioissa. Niin meidän täytyy muistaa se, hänellä on valta kaikkien asioiden ylitse. Ja hän on juuri sitä varten, että sinä ja minä aikana me saamme kokea, mitä merkitsee Jumalan luottaminen. Ja sä tulet aivan niin kuin siihen hetkeen, kun sinun uskosi palkitaan. Sinun luottamuksesi häneen palkitaan.
Monia muita asioita siellä tuli hyvin voimakkaasti esiin. Ja mä oon viime päivien aikana ihan ollut evankeliumin ääressä. Ja tuo hebrealaiskirjeen 11. luku, joka on uskon luku. Sanoisin sinulle ihan rohkaisuksi, lue se vaikka kerran päivässä. Mitä siellä tapahtui? Uskon kautta. He tekivät valtavia asioita siellä. Oli luottamus ikiaikojen väkevään Jumalaan. Ja kuule, sitä sinulta ja minulta odotetaan tänä päivänä. Sitä taivas odottaa, sitä Jumala odottaa sinulta ja minulta. Ilman uskoa on mahdoton olla otollinen Jumalalle. Ja sen tähden, kun ajattelemme näitä asioita, niin meidän täytyisi aivan kun pysähtyä näiden meidän mielestämme ehkä yksinkertaisiin asioihin. Pyrkiä kokemaan ne, mitä Jumalan sana tuo esille. Mehän niin helposti innostumme kaikkeen, sanoisinko joutavaan näissä asioissa. Kuka ajattelee tekevänsä työvoiton näissä asioissa erillä lailla eri tehtävissä? Eihän se näin ole, vaan meiltä kysytään luottamusta häneen. Jumala ei tee meistä toimettomia eikä laiskoja, vaan antaa meille aina uudestaan ja uudestaan näitä impulsseja tekemään sitä ja tätä. Meidät on pelastettu työtä tekeviksi, ei huilailijoiksi, vaan tekemään ja olemaan hänen kädessään ja käytössään. Luther sanoi aina erään kerran, kun oli kysymys Jeesuksen takaisin tulosta, ja hän sanoi, että jos hän tietäisi, että Jeesus tulee huomenna, mitä minä teen tänä päivänä, minä istuttaisin omenapuun. Jalat tukevasti maassa, mutta sydän taivaassa. Sitä on tänä päivänä meidän uskovaisten elämä. Ei meidän tarvitse mitään lentäjiä eikä enkeleitä olla, ei. Monet puhuu mielellään enkeleistä, mutta ei Jumalan sanasta. Että enkeli putkahti sieltä ja täältä. Joskus sillä voi olla joku merkitys, mutta ei koskaan ohi kirjoitusten. Ja sen takia meillä on kirjoitukset annettu. Mutta ehkä yritän saada siihen vastauksen, minkä takia Jumala sinä teet näin. Olihan siellä Jerikon muurit Israelin kansan edessä, kun oltiin melkein kotona, niin eikös vielä tommonen paikka. Ja nyt sitten ei käykään, että miehet, jotka olivat harjoitelleet ja olivat hyvin sotakuntoisia, niin ei pääste, kun he valmistautuvat siihen, niin sanotaan, että ei nyt näin, vaan nyttenkin 6 päivänä kierrätte tämän kaupungin. Ja siellä piti olla hiljaa. Siellä ei passannut hihkua eikä miekkoja heilutella. Eläimet mukana. 6 päivänä ja on aikamoinen ruljanssi. Ja sitten vielä tulee 7. päivää, niin oliko se siinä 7 kertaa sitten vielä yhtenä päivänä. Ja sitten kun tämä kaikki on suoritettu, minä uskon, että joku siellä sanoo, että kyllä tämä on ihan kyllä sulkeista tämä homma nyt kierrellä tätä kaupunkia ja lapset ja kaikki mukana ja elukat mukana kaikki. Mitä merkitystä tällä on? Ja nyt kun on se osa suoritettu, minkä Jumala sanoi, niin sitten sanotaan, että pojat meillä lähtee sotaan, hyökkäykseen. Niin Jumala sanoi, ei. Missäs meidän torvisoittokunta on? Pasuunat tänne. Ja nyt pasuunat puhallatte niihin pasunoihinne.
Ja mitä tapahtuu? Muurit murtuvat. Ja kaikki menivät omasta kohdastaan suoraan tuohon kaupunkiin. Ja kaupunki kukistettiin. Oli se mahtava asia. Minkä takia Jumala sinä tällä lailla teit? Eikö tähän olisi löytynyt jotain muuta keinoa? Siellä oli sotaherra Naiman syyrialainen. Oliko se Naiman syyrialainen? No, joka tapauksessa hän oli siellä sotaretkellään tuonut pienen tytön palvelijaksi sieltä. Ja tämä palvelija sitten palveli häntä sitten erilaisissa tehtävissä siellä. Mutta näytti olevan ihan uskossa oleva pikku neiti siellä. Kun hän sitten jossakin vaiheessa, kun todettiin, että hän oli pitaalitauti hänellä, niin tämä nuori tyttö sanoi, että siellä minun maassani, josta minut on tuotu tänne, siellä on profeettoja. Ja kun se profeetta saa rukoilla, niin sairas paranee. Vai niin, semmoinen asia, joo. No sehän on hieno asia tietää. Ja pian sitten näin lähetetään sitten sinne viestiä ja varustetaan mies matkalle sitten. Ja minne hän suuntautuu? No Kuninkaallinnaan tietysti. Jos tämmöinen ihminen on, niin hovissahan se asuu eikä missäkään sivukaupungin osassa. Ei. Ja paljon oli vaatteita ja paljon oli rahaa mukana. Ja mennään kuninkaan luokse ja selitetään asiaa, niin mitä kuningas tekee? Hän repii viittansa. Olenko minä mikään Jumala, joka voi antaa elämän? Ja sitten hän kertoo, että on täällä Elia tuolla jossakin siellä sivukaupungissa, sen mökki on siellä. Ja nyt sitten sinne mennään hienosti. Hienot rattaat pysähtyvät profeetan portille. Ja siellä sitten ei profeetta tule sieltä ulos ja liehuttelee jotain palmunlehteä siellä. Ei, hän on sisällä siellä. Ja lähettää viestin, sanoo, että kertokaa sille miehelle vaan, että sukeltaa 7 kertaa Jordaniin, niin hän paranee. Kyllä on huono informaatio. Minä, joka on tämmöinen sotaherra, niin ei naamaansa näytä, vaan sanoo, että mene Jordaniin ja sukella 7 kertaa. Ja mies hikentyy kaikenlaista hommaa ja kiireesti pois täältä. Ja kun hän lähtee, niin palvelijat ovat sen verran fiksumpia ja sanoo, että kuule, että kannattaako tästä näin hikentyä? Jos hän olisi pyytänyt siltä rahaa tai pukuja, niin olisi sinä antanut, eikö totta? Mutta nyt hän vaan pyytää, että 7 kertaa Jordaniin, niin sinä parannut. Ja nyt sotaherrakin pysähtyy sitä niin totta. Ja menee Jordanin rantaan ja Jordani, kun ei ole mikään kirkasvetinen virta, vaan hyvin semmoinen mutainen, että jotkut olette käyneet sen rannalla. Ja nyt hän mainitsi, että eikö ne minun kotimaani virrat ole mahtavia, puhtaita vesiä. Miksi ei se käy sinne? Miksi juuri näin Jordaniin? Ja niin siellä sitten sotapäällikkö valmistautuu sukeltamaan. Sukeltaa kerran, sukeltaa toisen kerran, 3. kerran ja ei mitään näy. Minä uskon, että siellä palvelijat on aika varovaisia, että miten jos ei tässä tulekaan mitään 7 kerran, niin voi tulla ajolähtö jonnekin suuntaan. Mutta käsky oli 7 kertaa. Ei 5 kertaa, ei 6 kertaa, vaan 7 kertaa. Uskoa se. Ja viimein kun mies sukeltaa 7. kerran, niin minusta tuntuu, että hän koitti pitempää aikaa olla siellä veden alla.
Ja tulee pintaan sitten ja katsoo jonkun pienen lapsen. Puhdas, vapaa tuosta ikävästä taudista. Ja nythän sitten lähettää mielellään sitten kaikenlaisia palkintoja sinne profeetalle, joka ei niitä ottanut vastaan. Ja yleensä Jumalan valtakunnan työtä, sitä ei tehdä rahasta, vaan luottamuksessa Jumala hoitelee asiat. Ja nyt sitten mies lähtee terveenä kotiin. Ja monia muita asioita. Siinä tulee esille hyvin voimakkaasti se, luotanko minä, luotatko sinä Jumalan ilmoitukseen, Jumalan sanaa. Me elämme aikaa, joka on sellaista sekasotkua, että on kaikenlaista julistusta, on kaikenlaisia esityksiä, joita ihmisille tarjotaan. Ja monet ressukat syöksyvät näihin mieluummin kuin luottavat, mitä Jumalan sana sanoo. Minkä takia Jumala tekee näin? Hän odottaa meiltä luottamusta, kuuliaisuutta hänen sanansa. Toden pitämisen merkityksessä, luottamisen merkityksessä. Me luotamme, mitä hän sanoo. Me uskomme, mitä hän sanoo. Jumala odottaa sinulta ja minulta sitä tänä päivänä. Tätä luottamusta hän odottaa. Ja sen takia siellä, kun hän kohtaa miehen siellä, joka huutelee sieltä, jos sinä tahdot, niin sinä voit minut puhdistaa. Ja sanassa sanotaan toisessa käännöksessä, että Jeesus sulki hänet syliinsä pitallisen miehen ja sanoo, minä uskon, tai että minä tahdon puhdistua. Minä tahdon puhdistua. Jos sinä tahdot, niin sinä voit minut puhdistaa. Luottamus häneen. Hän voi sen tehdä. Muista, Jumala odottaa tämän päivän kristityiltäkin luottamusta häneen, hänen valtaansa ja voimaansa. Ja toinen erittäin tärkeä asia, mitä hän odottaa, Jumala ei anna kunniansa ihmisille eikä epäjumalille. Hänelle kuuluu kunnia, kun sinä parannet, sinun ongelmasi selviää, kun sinä pääset vapaaksi erilaisista kahleista. Kuule, hän sen teki. Oli se sitten saarnaaja tai lukkari, mistä päin maailmaa tahansa. Kunnia ei kuulu hänelle, vaan elämän Herralle, Jeesukselle, Kristukselle. Hän parantaa, hän pelastaa, hän tekee nämä asiat. Ja meidän pitää aina ymmärtää tämä asia, että kunnia kuuluu yksin hänelle. Hän sen teki. Ja psalmikirjoittaja sanoi, että sinä nostit minut ylös turmion kuopasta. Siis hän nosti, ei Daavid, vaan Herra nosti minut ylös turmion kuopasta. Asetti minun jalkani kalliolle. Kun en itse pystynyt horjuviin jalkoihin mihinkään meneä, niin hän oikein asetti. Me ymmärrämme sen vertauksen tai sanan asettamisesta. Jalat kalliolle. Ja vielä hän antoi minun suuhuni uuden virren. Kiitoslaulun Jumalalle. Sen näkevät monet ja pelkäävät ja kunnioittavat Herraa. Se on seurauksena siitä, mitä hän tekee. Ja kun annamme kunnian hänelle, jolleka kunnia kuuluu. Näitä asioita Jumala odottaa minulta ja sinulta. Ja on hyvä huomata uudestaan ja uudestaan sen, että hän tahtoo meitä auttaa, meitä kohdata, meitä siunata. Se on hänen oikein päätehtävänsä, sanoisinko näin, omiansa nostaa
kantaa ja pelastaa ja viemään perille lupausten maahan, mikä pian on totta. Ja sen tähden, jos oikein muistan, niin hebrealaiskirjeestä jae, jonka tähän vielä luen ennen kuin yhdessä rukoilemme. Onhan sanottu näin, vähän aikaa vielä, vain vähän aikaa, niin tulee se, jonka on määrä tulla, eikä hän viivyttele. Kun vanhurskas palvelijani uskon, hän saa elää, mutta jos hän luopuu, ei häntä hyväksy. Me emme ole niitä, jotka luopuvat ja joutuvat tuhoon, vaan niitä, jotka uskovat ja pelastavat sielunsa. Uskovat ja pelastavat sielunsa. Kuule, meitä varten on paljon. Meille on varattu Jumalan taivas. Ja kuule, niin kun jossakin johonkin aikaa oli lentolipussa, että täys huolenpito lennon aikana. Ja kuule, tämän matkan aikana minusta pidetään huolta. Mitä varten? Hän on tarkoittanut viedä sinut ja minut perille asti, kotia asti. Ja siitä me yhdessä kiitämme Herraa, eikö niin? Ja tuo menee kaikki asiat, joita sydämellämme on oikein kaikessa luottamuksessa, Herra. Näissä ja näissä asioissa tarvitsen kohdata sinut. Tarvitsen sinun voimasi. Ja me voimme vielä tässä, kun yhdymme rukoukseen, niin muistaa toinen toisiamme, eikö totta? Jos jollakin on joku asia, jonka odotat vastausta siellä veljelläni on, niin voit vaikka merkin antaa, niin me voimme näin yhdessä muistaa, mikä sydämelläsi on. Muistaa sinua, sisaria, sinua kanssa. Meillä on monenlaista asiaa, eikö niin? Mutta me luotamme häneen, että hän armossa ja rakkaudessaan meitä kohtaa. Ja saamme iloita siitä, ja jatkaa jälleen matkaamme iloiten, niin kuin tästä sotaherrasta sanotaan, tai Naima syyrialaista sanotaan. Hän jatkoi matkaansa iloiten, täyttyen pyhällä hengellä, sanotaan jossakin käännöksessä. Hän täyttyi pyhällä hengellä kaiken näiden jälkeen. Hän oli oppinut tuntemaan Jeesuksen. Yhdytään tässä rukoukseen ja siunataan toinen toistamme. Ja sitähän oli, jos jollakin vielä jotain on, niin voit sanoa. Ja tässä loppuhetkessä, ennen kuin menemme tuonne kahvin puolelle, niin me voimme täällä vielä toinen toistemme puolesta rukoilla ja pyytää, Herra, täytä tällä uskon hengellä minut, että saan uskossa tehdä matkaa. Ja hän on valmis sen tekemään. Kiitos rakas taivaallinen Isä, että olemme saaneet hetken olla sinun kasvojesi edessä. Herra, sinä, joka tunnet meidät jokaisen, tiedät mitä me tarvitsemme. Herra, kiitos, että läsnäolosi on tässä hetkessä ja jokainen voi olla sellaisena kuin on sinun edessäsi. Ja saamme sellaisena kuin olemme käydä sinun eteesi ja pyytää, Herra, kohtaa jälleen. Anna uutta voimaa, anna uutta virtaa tuleville päiville, tulevalle viikolle. Niin monenlaisia kysymyksiä on, mutta Herra, olet luvannut nostaa, kantaa ja pelastaa. Herra, me siunaamme toinen toisiamme ja jätämme toinen toisemme sinun hyvään hoitoosi. Herra, ja nämä asiat, jotka tässä esille tulivat, joissa ystävät apuasi pyytävät, niin Herra, kohtaa. Anna meidän pian kuulla siitä kiitosaihe. Sinä vastasit. Sinä huomioit sen ohikiitävän pienen hetken katukirkossa, Uudessa Kaupungissa. Sinä annoit sen avun, jota minä tarvitsin. Kiitos, Herra, läsnäolostasi. Me koroitamme sinun suurta ja väkevää nimeäsi.
Aamen.